Kunnioitettu rouva Marketta Klinge, hyvät perheenjäsenet, yliopiston herra kansleri, ers excellenser, ärade professorer, valtion virkamiehet, historioitsijat, alumnit, gratistit, maanpuolustajat, nuoret airuet, kives, kommilitones, chers compatriotes, bästa vänner och kollegor, kära ungdom. Te olette siellä jossain ja aikaa ei ole enää olemassa. Kysytte, mutta se on turhaa. Nimeäni, syntyperääni, tulojani. Se on kaikki hämäystä, sillä en itse tiedä nimeäni, en muista mistä olen matkalla. Minussa on kerrostuneena monta minää, ne lentävät ja virtaavat edestakaisin. Toiset valossa, toiset varjossa, pysähtymättä. Viime maaliskuussa päättyi eräs aikakausi, kun Helsingin, isänmaan ja Euroopan historian vahva tulkitsija, yliopiston kulttuuriperinnön, tulevaisuuden toivojen ja lukuisten seurojen aktiivinen kannattaja siirtyi ajasta iäisyyteen. Meillä ystävillä ja oppilailla heräsi heti ajatus kokoontua ja jotenkin kollektiivisesti muistella sivistynyttä ja pelotontakin ajattelijaa, sulavaa esiintyjää ja itsekin muistelijaa. Onkohan niin, kuten Klinge itse huomauttaa äsken lainatussa kynän levottomuudessa? Tiedämme vain sen, minkä pystymme itse muistamaan, sanoo Jean-Baptiste Vico. Vaikka kiinnostus professori Matti Klingeä kohtaan ei tule yllätyksenä, kiitämme jo nyt lukuisia paikalle saapuneita ja toivotamme teidät lämpimästi tervetulleeksi tähän muistoseminaariin. Matti Klinges minnesseminarium arrangeras idag av en liten minneskommitté. Precis så som dess medlemmar sträcker sig från kollegor och elever från 70-talet till den nyare historikergenerationen illustrerar de många välvilliga instanser som bidragit med stöd för detta evenemang. Professor Klinges otaliga verksamhetsfält, universitetet, staden och ett flertal samfund där han var hedersmedlem eller en aktiv aktör. Att vi nu njuter av en så här stor acte de présence från så många olika sammanhang skulle säkerligen ha glatt Klinge som förstod sig på livets teatrikalitet. Hjärtligt välkommen. Yhden merkkimiehen valottamiseen on tarvittu kollektiivinen panos. Me kiitämme tuesta seminaarin järjestämiseen mitä lämpimimmin yliopiston kansleria, filosofian, historian ja taiteiden tutkimuksen osastoa, Helsingin kaupunkia, Suomen tiedeseuraa, Niilo Helanderin säätiötä, Helsingin yliopiston ylioppilaskuntaa, Mannerheim museota, eteläsuomalaista osakuntaa ja historikusta sekä Ella ja Jori Ehrnroothin säätiötä. Ohjelmassa on 3 osaa, jotka kuvastavat professori Klingen tärkeimpiä kiinnostuksen kohteita ja ekspertiisejä. Yliopistoa isolla Y:llä, laajempaa respublikaa ja kaikkea inhimillistä. Puhujiksi on kutsuttu 4 Matti Klingen oppilasta, 5 historiantutkijaa, 1 ruotsalainen, 1 ranskalainen, 2 toimittajaa, 1 kirjailija ja 1 kustantaja. 9 puheenvuoron aikana saamme kuulla erilaisia tarinoita ja tulkintoja siitä, mikä mies Matti Klinge oli. Ja musiikilla kysymykseen vastaavat filosofian tohtorit Nuppu Koivisto Kaasik ja Holger Kaasik. Att komplicera istället för att förenkla är en visdom som historiker gärna omfattar. Verkligheter finns alltid många samtidigt och frågeställningarna samt källorna kan varieras. Voimme lukea historiateoksia, päiväkirjoja, muistelmia, runoja, katsella maalauksia ja niiden kaikkien kautta koettaa muodostaa historiallista kuvaa ajassamme eläneestä vaikuttajasta.
Todellisuuksia tosiaan on monia ja rinnakkain. Ja tämä seminaarikin osaltaan heijastelee kollektiivista muistiamme. Klinge itse kommentoi, onneksi Nikolai Vasiljevich Gogol antoi kaikkeen sopivan vastauksen. Tämmöiseksi luoja loi. La musique de cet événement nous sera présentée par la jeune génération à laquelle Matti Klinge tenait beaucoup. À la recherche de notre professeur regretté, deux éléments sont primordiaux, la dimension européenne et une voix moins connue de notre propre patrie. Les ombres et la lumière nous suivent hier, aujourd'hui et demain. Cordialement bienvenue.
Herra kansleri, hyvät Matti Klingen omaiset, kollegat, oppilaat ja ystävät. Kun tänään kysymme, mikä mies Matti Klinge oli, on selvää, että hän oli harvinaisen monipuolinen, moniulotteinen ja monisärmäinen persoonallisuus. Siksi edes osittaiseen vastaukseen tarvitsemme useita toisiaan täydentäviä näkökulmia ja puheenvuoroja. Oma fokukseni on Matti Klinge ajattelijana ja sivistäjänä, siis yhtäältä yliopiston professorina ja tutkijana, joka kirjoitti häkellyttävän määrän historiallisia monografioita ja esseekokoelmia, ja toisaalta yhteiskunnallisena osallistujana ja vaikuttajana, joka keksi yhä uusia tapoja jakaa omaa sivistynyttä asiantuntemustaan ja kannanottojaan kollegoille, oppilaille ja suurelle yleisölle. Aloitan muistikuvalla 1990-luvun alusta. Mainostelevisio kutsui valikoituja yliopiston professoreita pitämään 20 minuutin mittaisia luentoja MTV-akatemiaan. Olin samassa nauhoituksessa Matin kanssa, ja kun hän lopetti oman tyylikkään, ilman papereita pidetyn, hyvin jäsennellyn esityksensä, television toimittaja kysyi: "Arvoisa professori, paljonko aikaa menee tällaisen luennon valmisteluun?" Matti levitti käsiään ja totesi napakasti: "Koko elämä." No, tämä tarina ilmaisee Matti Klingen perusfilosofiaa. Ainakin hänen oma elämänsä on kokonaistaideteos, jossa koko ajan ammennetaan aiemmin koetusta holistisen täysipainoisella ja intensiivisen antaumuksellisella otteella. Toinen Matti Klingen elämänfilosofinen periaate sisältyy päiväkirjaan Onko omaisuus varkautta? Lainaan: "Omaksi maailmankatsomuksekseni muodostui yhä tietoisemmin maailman moninaisuuden ja osin myös sattumanvaraisuuden, kontingenssin korostus." No, tämä lainaus ehkä osaltaan selittää Matin tarvetta ikään kuin maalata itsestään omakuva vuosina 2012-2021 ilmestyneissä 6-osaisissa muistelmissaan, joissa yksityiskohtien runsauden kautta hahmottuu kokonaisvaltainen ja määrätietoisesti jäsentynyt elämänkaari. Jo teoksessa Romanus Sum Klinge hehkuttaa Norsin klassisen linjan antamaa taustaa, jonka kautta hän, lainaan, kuuluu vuosisataiseen eurooppalaisen latinakoulun traditioon. Kirjoittautuessaan yliopistoon 1954 nuorokainen ymmärtää päässeensä sellaiseen ympäristöön, jossa hän tulee sekä viihtymään että menestymään. Sisältöä antavat ylioppilaskesän matka Pariisiin luokkatoveri Anto Leikolan ja tämän enon Nenno Suolahden kanssa, sekä professori Eino Jutikkalan ohjaama historian pro gradu aatelin muuttuvista ihmis- ja kasvatusihanteista 1600-luvun ensipuoliskolla, mikä aikanaan johti ultimusmaisterin kunnia-asemaan vuoden 1960 promootiossa. Työ ylioppilaskunnan historian tutkijana vuosina 60-68 tuotti tuloksenaan nuoren Klingen mestariteoksen, 4-osaisen ylioppilaskunnan historian, jonka toinen osa vuosilta 1853-71 hyväksyttiin väitöskirjana 1967. 2 jatko-osaa tähän mainioon teossarjaan kirjoitti Matin oppilas Laura Kolbe. Vuosina 1963-66 Klinge toimi eteläsuomalaisen osakunnan kuraattorina. Itse tapasin hänet ensimmäistä kertaa, kun hain kuraattorin allekirjoittaman osakuntakortin uudelta ylioppilastalolta syyskuussa 1964. Muistelmissaan Matti kiittelee sitä, että vielä kanslerina jaksoin kehua yliopistourani alkua nimenomaan esolaisena. Myöhemmin Matti oli osakunnan inspektori 76-86 ja uramme kohtasivat Eson kunniajäseninä. Pariisin vierailuprofessuurin 1970-72
jälkeen Matti Klingestä tuli historian ruotsinkielinen professori vuosiksi 1975-2001. Muistelmien 3. osan mukaan professuurin saavuttaminen vaatii jonkin verran lahjakkuutta ja ahkeruutta, mutta ennen muuta ambitiota ja sitkeyttä. Syksyllä 1977 minusta tuli Klingen kollega historiallis-kielitieteelliseen osastoon. Muistan elävästi, miten aktiivisesti ja opettavaisesti hän osallistui tiedekunnan kokouksiin lausumalla punnitut mielipiteensä omasta oppiaineestaan, alltid på svenska, tai yleisestä yliopistopolitiikasta, ne taas suomeksi. Klinge toimi historianlaitoksen esimiehenä 1990-luvulla, mutta ei tullut dekaani tai rehtorin tai kanslerin tehtäviin. Mutta merkittävä tiedeyhteisön luottamustehtävä oli Suomen tiedeseuran puheenjohtajuus 2004-2007. Sivistäjänä Klinge vaali pieteetillä yliopiston hyviä tapoja ja perinteitä, mukaan lukien kunniamerkit ja arvonimet. Sivistyksessä etiketti olikin hänelle ensisijaista etiikkaan nähden. Klinge oli filosofisen tiedekunnan promootion juhlamenojen ohjaaja 1977, ja Tero Halosen tuoreen teoksen promootio mukaan hän onnistui pelastamaan hiipumassa olleen promootiotradition. Teoksen Kävelyllä Pariisissa mukaan lainaan: toiseuden tiedostaminen on itse asiassa humanistisen tieteiden peruskysymys, sillä ihminen on kaikkialla sekä kotonaan että vieras. Tutkijana Klinge keskittyi sitomaan Suomen historian, erityisesti hänen ihailemansa keisariajan ilmiöitä ja virtauksia yleiseurooppalaiseen kehitykseen. Hän valitsi kohteekseen enimmäkseen kaltaisiaan, joiden viitekehys on Bildungsbürgerschaft, eli sivistyneistö, opiskelijoita, professoreita, piispoja, kirjailijoita, keisareita ja porvareita. Ranskan ja Venäjän kulttuuri olivat lähellä Klingen sydäntä, toisin kuin englannin kieli ja Amerikka. Teoksen Kulttuurista 86 mukaan arvojen pohdinnassa kaunokirjallisuus on tärkeämpää kuin uskonto ja filosofia. Tutkimuksessa kieli ja tyyli on tärkeämpää kuin logiikka ja tieteellinen menetelmä. Humanistiset alat merkittävimpiä kuin luonnontiede. Historiallisten tapahtumien kontingenssin ja niitä koskevien muistojen epämääräisyyden vastakohtana humanistisen tutkimuksen tulee asettaa faktat pelkän luettelon sijasta järjestykseen, joka muokkaa tiedosta ymmärrystä. Klinge toteaa, että historiassa ei ole tärkeä selitys, vaan narratiivinen etenevä kuvaus. Päiväkirjan Jupisteeri mukaan historia on perusteltua, organisoitua tietojen ja käsitysten yhdistämistä kerronnaksi. Tätä ohjelmaa Klinge toteutti taitavasti teoksissaan, joiden aiheina olivat esimerkiksi Portaan, Runeberg, Topelius, Mannerheim, Iisalmen pappilat, Itämeren alue ja Helsinki pääkaupunkina. Matti Klingen suurteos, jossa yhdistyy hänen roolinsa ajattelijana ja sivistäjänä, on kolmiosainen suomeksi ja ruotsiksi ilmestynyt Helsingin yliopiston historia vuosina 1987-1990. Historiatoimikunnan jäsenenä minulla oli tilaisuus ihmetellä, miten kiukkuisen kateellisia reaktioita muissa professoreissa herätti teoksen tilaaminen osittaisena virkatyönä Klingeltä ja työryhmältä. Valmistunut käsikirjoitus oli sovittua paljon pitempi ja vararehtorit esittivät sen puolittamista, mutta onneksi rehtori Olli Lehto pelasti tilanteen ja painettu teos sisälsi lopulta yhteensä 2369 sivua. Läheinen kollega Yrjö Blomstedt eli Blomma kirjoitti teossarjasta pirullisen ilkeän arvostelun Kanavalehteen 1990, mutta hieman lyhennetyt laitokset saksaksi 1992 ja englanniksi 2010, sekin vielä 938 sivua, toivat Klingelle kansainvälistä mainetta omaperäisenä yliopistohistorian tutkijana. Yliopiston 350-vuotisjuhlavuonna 1990 olimme Päivi Setälän termiä käyttääkseni yliopistopuolueen edustajina
tärkeimpien juhlien pääpuhujat, Matti maaliskuussa ja minä syyskuussa. Klinge saavuttikin ainutlaatuisen erityisaseman yliopistoelämän muotojen ja periaatteiden eksperttinä, jonka asiantuntemukseen ja esiintymistaitoon monet rehtorit ja kanslerit luottivat. Itse hän oli erityisen ylpeä yliopiston jakamista Matti Klinge-stipendeistä. Olin ilahtunut, kun Matti päiväkirjassaan kommentoi yliopiston avajaisia 12.9.2004. Lainaan. Rehtori puhui tänään hyvää puhdasta Humboldtismia Snellmanin merkeissä ja mikä tärkeintä, selvästikin sydämestä. No kaikki hänen ideansa eivät kuitenkaan menneet läpi. Matti oli pettynyt, kun kukaan meistä rehtoreista ei lämmennyt ehdotukselle palauttaa jykevää Aleksanteri ensimmäisen rintakuvaa tänne juhlasaliin. Mutta tänä vuonna patsas on löytänyt arvokkaan ja sopivan paikan päärakennuksen uudelta katetulta Agora sisäpihalta, niin kuin meillä oli tilaisuus kahvin yhteydessä nähdä. Aktiivisten eläkevuosien kohokohtia olivat Riemumaisterin arvo 2010 ja Riemutohtorin arvo 2017. Muistelmien lisäksi valmistui 22 osaa päiväkirjoja, joiden historialliset ja ajankohtaiset kommentit ja itsevarmat mielipiteet herättivät niin ihastusta kuin ärtymystäkin. Bibliografia 1957-2011, johon minulla oli kunnia kirjoittaa esipuhe, sisältää 1398 nimekettä. Kaikkea Matti Klingen on arvioitu julkaisseen yli 30 000 sivua. Oppineen ja osallistuvan intellektuaalin perintö elää hänen kirjoituksissaan ja hänen esimerkkinsä rohkaisemissa oppilaissa. Ärade åhörare. Av Matti Klinges roller och uppdrag var lärarrollen en av de allra viktigaste. På en vardaglig nivå har många här i salen, kanske alla, upplevt läraren Matti Klinge. Han hade i sociala sammanhang en vilja och en förmåga att undervisa och berätta. Han hade lätt för att ta ordet och visa på tankeväckande historiska perspektiv. Få åhörarna att se och reflektera på saker på ett nytt sätt. Många av oss delar kanske också erfarenheten att ha blivit lite tillrättavisade när vi någon gång gjort någonting lite dumt, inte riktigt förstått. De här två egenskaperna, handlingsmönstren kanske man kunde kalla det, uppfattar jag var en del av samma lärarroll som Matti Klinge så gärna antog, som jag såg som en integrerad del av hans person. Mitt syfte här idag är att tala om den akademiska läraren Matti Klinge. Den här rollen har Klinge skrivit själv om, och många minns säkert att han ofta lyfte fram den här stora betydelsen som uppdraget som professor, som ungdomens fostrare hade för honom själv. Klinge skötte den svenska professuren i historia vid universitetet från år 1975. I 25 års tid som ordinarie professor. Också efter sin pensionering år 2001 föreläste Klinge återkommande för yngre generationer av historiestuderande, och han upprätthöll gärna kontakten med sina doktorander, sina doktorer. Uppdraget som akademisk lärare gav en livslång kontakt med ungdomen. Det är ju en universitetslärares privilegium som jag numera delar med honom. Men vad var då Matti Klinge för en slags lärare för oss som studerar för honom? Vi är en grupp som representerar olika generationer av ungdom och historiker. Vi har gissningsvis mött både samma och olika Matti Klinge under våra studier. Min studietid inleddes år 1991, då jag som 18-åring trädde in genom universitetets dörrar som
filosofiestuderande. Det här lärde jag mig snart av min professor. Det var inte vad som helst för en roll eller titel. Som en del av landets studerande ungdom var jag betydelsefull och viktig för Finlands framtid. Att vara universitetsstuderande var ett betydande och ett hedrande uppdrag som vi hade fått. Professor Klinge, som hade ägnat många år åt att studera studenternas och universitetets historia, såg oss studenter i ett historiskt perspektiv. Klinges doktorsavhandling med överrubriken Kansalaismielen synty var en del av en helhet som omfattade studentkårens historia från 1820-talet fram till år 1960. Och han visar där studenternas roll och betydelse för uppkomsten av det moderna Finland. Och som vi hörde på 1980-talet ledde Klinge det stora universitetshistoriska projektet om Helsingfors universitetshistoria, vars tredje och sista del gavs ut år 1990 då universitetet fyllde 350 år. De här historiska sammanhangen, kontinuiteterna som professor Klinge såg, förstod vi studenter nog inte riktigt. Och vi tyckte att det var kanske lite lustigt att professorn betonade den studerande ungdomens roll och betydelse på ett sådant här högtidligt sätt. Samtidigt var det ändå också upplyftande för den som ville låta sig lyftas. Det tidiga 1990-talet var en förändringens tid på flera plan för världen, Europa, Finland. Vi minns den här tiden som tiden för kalla krigets slut, Berlinmurens och Sovjetunionens fall, den både glädjefulla och plågsamma förnyelsen och födseln av ett nytt Europa, nya länder. Allt det här ledde till stora politiska, ekonomiska och identitetsmässiga förändringar i Europa. Matti Klinge följde med de här förändringarna som historiker. År 1991 gav han ut essäsamlingen Romanus sum, kirjoituksia Euroopasta, som också översattes till svenska. 1993 kom essäsamlingen Euroopassa, Pietarissa, och 2 år senare boken Itämeren maailma, Östersjövärlden på svenska. Professorns intressen för Östersjöregionen, för Ryssland och Europa, som kontext också för Finlands historia, präglade starkt hans undervisning under 1990-talet. Starkt i minne står de många studieresor och exkursioner som gjordes. Under mina första studieår reste vi flera gånger till Sankt Petersburg, där vi upplevde stadens historiska miljöer, ballett, museer. Men lika minnesvärt var att uppleva staden i den transitionstid som då pågick. Senare reste vi till Moskva, till Warszawa, Gdansk, Vilnius. Som doktorand hade jag också förmånen att delta i en av de resor till Paris som professor Klinge ordnade. Med Matti Klinge som lärare kom man till platser. Man upplevde historien i rummet, både hemma och ute i världen. I den del av sin memoarserie som handlar om 1990-talet skriver Klinge i anslutning till dessa exkursioner att hans uppgift var att lära de unga att se det de såg. Tehtäväni oli opettaa nuoria näkemään sen, minkä näkivät. Och att se vad man ser innebär att stanna upp, att undersöka och reflektera, att läsa och tolka platsens historiska lager och budskap. Min upplevelse av den undervisning vi fick var att det mesta och det viktigaste som vi lärdes, redan som alldeles unga studenter, inte gavs under föreläsningar, utan på andra sätt, genom resor, besök på olika platser, genom att delta i program utanför föreläsningssalarna. Samtal, upplevelser, betraktande av miljöer var sånt som studenterna inte kunde läsa innantill i böcker. Klinge var inte den som trodde på föreläsningarna som den centrala platsen för lärande. Hans undervisningsfilosofi fungerar på ett annat sätt.
Lärarens insats och roll var bara en del av det lärande som skedde vid universitetet. Klinge betonar alltid studentlivets betydelse, till exempel. De lärdomar man drar av nationsliv, av verksamhet i studentföreningar, sånt var viktigt. För att utvecklas både intellektuellt och som människa ska man vara aktivt verksam i sin miljö. Man ska delta, uppsöka platser, människor, verksamhetskretsar där man utvecklas. Och universitetet bjuder på sådant i rika mått. Den akademiska läraren borde inte heller styra sina studenters eller doktoranders intellektuella utveckling för starkt, utan inspirera dem till självständiga val och upptäckter. I en recension av Georges Dubys bok L'Histoire continue år 1991 konstaterade professor Klinge gällande handledning att, citat, de etablerade forskarna genom sina skrifter kan ge de bästa råden. Citat slut. Det var alltså genom att läsa Klinges egna, men också andra auktoriteters böcker som både studenterna och doktoranderna i slutändan verkligen skulle ta till sig kunskap, skulle lära sig och utvecklas intellektuellt. Föreläsningarna var mera till för att locka fram nyfikenhet, peka på viktiga frågor som vi kunde undersöka närmare på egen hand. Att studera för Matti Klinge var i min erfarenhet att få nya perspektiv, nya idéer, också nya ord och begrepp som sällan levererades på ett helt koherent sätt, men som nog var medvetet genomtänkta av läraren själv och var delar av ett enhetligt historiskt tänkande. Bara namnet på hans torsdagsföreläsningar i auditorium 13 här i den här delen av huvudbyggnaden bad på ett budskap. Historiska aktualiteter. Jag har ingen minne av att det här namnet, som ju i sin enkelhet är helt genialt, egentligen förklarades för oss som gick på de här föreläsningarna. Och det var nog långt senare som jag egentligen riktigt insåg vilka tolkningar som kan anläggas på rubriken och vilken syn på vad historia är som den antyder. Historia är inte bara något som slogs fast någonstans i det förflutna. Det är alltid aktuellt och förhandlas hela tiden i samtiden. Genom sitt exempel visade professor Klinge att historikern kan vara en offentlig intellektuell vars kunskap och perspektiv har en självskriven plats i samhället. Det gjorde honom spännande och intressant som lärare och var också ett av hans budskap till alla yngre historiker. Tack. Hyvät naiset ja herrat, ensinnäkin kiitos paljon järjestäjille. On minulle kunnia saada omistaa muutaman sanan professori Matti Klingen muistolle. Yliopisto on outo työpaikka. Sinne otetaan työskentelemään ihmiset, jotka ovat kirjoittaneet kirjan, ja sillä koulutuksella heidän pitäisi edistää vapaata tutkimusta sekä tieteellistä ja taiteellista sivistystä, antaa tutkimukseen perustuva ylintä opetusta sekä kasvattaa opiskelijoita palvelemaan isänmaata ja ihmiskuntaa. Samalla pitäisi edustaa, ehkä joskus vähän toimia esimiehenä, esihenkilönä. Nämä on yleviä sanoja, mutta miten nuori ihminen oppii tätä tekemään? Jos ei ole syntynyt hyvän perheeseen, yliopiston pyrkivä nuori etsii itselleen esimerkkejä, tukihenkilöitä. Ja vaikka en tuntenut Matti Klingen henkilökohtaisesti, hän oli minulle juuri tämänkaltainen esimerkki. Tuntemani Klinge oli jo emeritusprofessori, eli tietyssä paikassa hänen urassa. Suomikin oli tietyssä paikassa, EU-jäsen, kylmä sota oli loppunut ja niin edelleen. Eli keskustelu oli tietynlainen. Pienessä maassa, joka jokaisella on, tai tuntuu joskus, että jokaisella on oma selkeästi aidattu rooli, hän oli historian tutkija, oman alan sekä julkisen keskustelun tärkeä hahmo. Ja Klinge omaksui tämän rooli, hän halusi toimia esimerkkinä ei ainoastaan opiskelijoille, mutta myös kollegoille, nuorille, yhteiskunnalle. Puhun tässä näin ollen lähinnä julkisesta Matti Klingestä, eräänlainen komtuurin patsas, joka
kädenpuristus ei vienyt Don Giovannin helvettiin, mutta yliopiston uran. Ensimmäinen asia, jossa Matti Klinge toimi minun mielestäni esimerkkinä, on tietynlainen tapa toimia ajattelijana ja tietynlainen suhde sivistykseen. Klingen kanssa oli aina kiinnostava keskustella. Hän tiesi paljon monista asioista ja jakoi mielellään tietoja. Nuorille tutkijoille se tarkoitti usein lähinnä kiitollisen kuuntelijan rooli, mutta keskustelut harvoin muutuivat ihan täysin monologeiksi. Lähtökohtana tuntui aina olevan, että dialogin kautta päästään pohtimaan isoja asioita. Aika tuntuu menevän vähän hitaammin, kun keskustelee tällaisen ihmisen kanssa. Ja pohjimmillaan Klinge antoi esimerkki sivistyksen rakkaudesta, sitä kaiken ruokaisesta intellektuaalisesta nälästä, mutta myös dialogi, yhteys muiden ihmisten, kielten, aikojen ja paikkojen kanssa. Käsitys siitä, että on olemassa ihmiskunta, jonka jokainen jäsen pohtii vähän samoja asioita, vähän eri tavalla, vähän eri kielellä, mutta suunnilleen samalla tavalla. Myös taipumus rajoita, mitä on hyvä ja huono sivistys, siitä olikin myös, ja siihen sai suhtautua ihan omalla aivolla. Samalla Klingen mielestä ei tuntenut olevan ero tieteen ja taiteen välillä. Taideteokset olivat hänelle tieteellisesti kiinnostavia merkejä kulttuurista, mutta hänellä oli myös kiinnostus kauneuteen ihan kauneuden vuoksi. Toinen asia, jossa Klinge oli esimerkki, oli tietynlainen tapa olla yliopistolainen. Yliopisto oli Klingelle eräänlainen pyhätö, jossa oli toimittava ja käytettävä tietyllä tavalla. Hän korosti yliopiston elävyys, kontaktit opiskelijoiden kanssa, joille pitäisi jättää aika kehittyä. Ei ainoastaan työntekijöiksi, mutta myös ihmisiksi. Hän olisi luulisin suuresti arvostanut aktiivisia opiskelijoita, jotka pohtivat, miten kääntää suomeksi sous les pavés la plage ja puolustavat itsensä ja yliopistonsa. Matti Klingellä oli myös tietynlainen käsitys professorien roolista yliopistossa, ja hän oli opiskelijoille ja nuorille tutkijoille eräänlaisena oppana symbolien, instituutioiden ja metodien keskellä. Voidaan pohtia, mitä hänelle yliopisto oli, kansallisesti tärkeä instituutio, jossa suomalainen kulttuurinen ja tieteellinen pääoma kerättiin, jossa oli arvokkuutta ja aikaa. Klingen yliopistolaisuus ja professorin oleminen oli myös monin osin esteettinen, rituaalinen asia. Professori pukeutui tietyllä tavalla, ei näin, harrastaa tietynlaista taidetta. Tämä voi vaikuttaa vähän niin kuin vanhahtavalta, mutta siihen liittyy tärkeitä aspekteja. Tumma puku, frakki ovat univormut, jotka viestivät jotain. Ne muokkaavat vartaloa ja asettavat myös mieli tiettyyn asentoon, valmis tiettyihin tehtäviin. Sanat tarkoittavat jotain, jokaisella on oma asema, oma tarkoitus. Rituaalit asettavat kentää yliopiston toimintaan. Klingen ehkä ihastuttavin puoli oli tapa, jolla hän tuki opiskelijoita ja väitöskirjan tekijöitä. Tieteellisesti, mutta myös muulla tavalla. Kollegani Michel Jonas muistaa hänen kirjoittamassa muistokirjoituksessa, miten Klinge antoi hänelle ennen väitöstilaisuutta suklaapatukkaa sillä varalla, että tänään vähän venyisi. Yliopisto on pieni maailma, jossa kaskut, anekdotit ovat tärkeä osa yhteistunnelman ja identiteetin luomisen, ja Klingestä on lukuisia niitä anekdotteja. Kolmas tapa, jolla Klinge oli minulle esimerkkinä, oli tietynlainen tapa olla oman maan kansalainen. Päiväkirjassa hän kirjoittaa, että minun tavoitteenani oli Ranskan ja sitä kautta koko Euroopan ja Afrikan ja Aasiakin kulttuurien opettaminen ja näiden maiden sivistyksellisen, taloudellisen ja poliittisen merkityksen saattaminen osaksi suomalaista kulttuuripääomaa. Suomalainen kulttuuri Klingelle ei voitu kehittyä ainoastaan Suomessa, käpertyä itse tyytyväisenä omiin asioihin. Klinge oli eräänlainen kansallinen opettaja ja samalla tavalla kuin monet hänen sukupolvessa hän korosti Suomen kulttuuripääoman kehittäminen osana maailman kulttuuria yhteistyössä dialogissa sen kanssa. Keskiluokka piti kouluttaa maailman tapoihin ja näin hän pyrki tekemään. Tämä tietynlainen kulttuurinen kunnianhimo ja käsitys kulttuurisesta kollektiivisesta velvoitesta osallistua globaalikulttuurin kehitykseen on erityisesti nykyään tärkeää muistaa, ja mä luulen, että se on ehkä Matti Klingen suurin esimerkki.
Tähän liittyen Klinge oli Suomessa niitä harvoja Ranskan ja Suomen välisten suhteiden puolusta puhujia. Hän osallistui Pariisin Suomen instituutin rakentamiseen. Hänestä tuli vuonna 1970 Suomen historian ja kielen lehtori Pariisin Sorbonnessa. Hän toimi tulkina ranskankielisten valtiomiesten vierailujen aikana. Klingelle Ranska oli yksi noita lähteitä, joista Suomen kulttuuri piti ammentaa sen kehittyessään. Ranska oli tärkeä maa, hän kirjoittaa, mutta kielitaito ja ennakkoluulo syistä se oli pelottava ja useimmille paljon vähemmän lähestyttävä kuin Saksaa tai Italiaa, puhumattakaan suorastaan aggressiivisesti etenevästä anglosaksisuudesta. Tässä ollaan juuri asian ytimessä, jossa päätetään, mitä on hyvä ja huono sivistys. Sillä ajatuksella hän toimi tärkeänä taustavoimana Ranskan ja Suomen välisissä suhteissa. Klinge osasi myös olla esimerkkinä siitä, miten pitäisi olla ranskalainen. Joskus sen tuntui osaavan sen paremmin kuin ranskalaiset itse, ainakin kuin minä varmasti. Samalla Klinge oli suomalaisessa yhteiskunnassa selkeä, vahva ääni Euroopan integration puolella, joka hän puolusti monilla tavalla monin foorumeihin. Nämä ovat eräitä asioita, joilla Matti Klinge on toiminut ainakin minun rajoitetusta näkökulmasta esimerkkinä ja mahdollistajana. Kiitos. Kära Mattis familj. Arvoisat kuulijat, ärade åhörare. I sin akademiska lärargärning tror jag Matti Klinge njöt mest av de studieresor han med studenterna företog till olika platser i Norden och Europa, bland annat Leningrad och Berlin, också Östberlin redan på 70- och 80-talet. Ett av mina första minnen av Matti hänför sig till just en studieresa som gick till nordöstra Finland hösten 1975. Målet med resan har jag glömt, men tror att han som nytillträdd professor ville visa de för Finlands kulturhistoria så viktiga områdena kring Kuopio och Idenshalmi. Detta minne är nämligen förknippat med Arvid Järnefelts stora Vanhempieni romani, mina föräldrars roman, som professorn hade tryckt i händerna på mig att referera efter resan. När vi på denna resa tumlade ut ur bussen la jag märke till tidningen Le Monde, instucken i hans eleganta kavajficka så att titeln skulle synas. Aha, tänkte jag, han är sån. Men en kosmopolit. Det här är någonting modernare än hans, som vi ungdomar då tyckte, något dammiga föregångare. Och boken Mina föräldrars roman var i själva verket ett slags inkörsport till Mattis djupt humanistiska europeiska kultur- och historiesyn. Bokens första del utspelar sig i det inre av Finland i Kuopio, dit författarens far Alexander Järnefelt från Sankt Petersburg hade släpat sin friherrliga fru Elisabeth Klott från Jürgensburg till hennes förskräckelse. Deras hem kom emellertid att utgöra ett veritabelt finsk-nationellt kulturcentrum där de litterära och kulturella nätverken sträckte sig vida kring också ut i Europa. På samma nätverkslinjer rör sig Matti i sitt stora verk Iisalmen Ruhtinas kunta, där han för moderniseringen av Finland lyfter fram betydelsen av allt från släkthistoriska band och lokal ekonomi till ryska spioner i det finska postväsendet. Trots att jag själv kom till universitetet med högst varierat intellektuellt bagage, allt från Hermann Hesse och Henry Thoreau till Karl Marx och dansken Leif Panduros viktiga bok Skit i traditionerna. Och dessutom hade jag anslutit mig till den radikala studentfalangen. Så föll mina föräldrars roman i bättre jord än professorn hade kunnat ana. Han skulle bara ha vetat att jag i 7-årsåldern, när jag kom hem från skolan, brukade klättra upp i närmaste trädtopp och sjunga den Topelius-sång jag just hade lärt mig. Jag gungar i högsta grenen av Harjulas högsta ås. Och fortfarande kunde utantill. Och vad vänsterengagemanget beträffar
Trots att Matti höll hårt på allmän etikett och akademisk tradition framgick hans häpnadsväckande fördomsfrihet, då han alltid var lojal och stod ut med oss vänsterradikala bohemer, så länge vi hade det forskningsvederkorn och den nyfikenhet på kunskap som han mest värdesatte. Ett råd av handledning, egentligen det enda, fick jag av professorn när jag frågade råd om litteratur till en uppsats. Han viftade uppmuntrande med handen och sa: "Där är biblioteket, gå dit." För Matti och sedan för mig var arkiven, böckerna och biblioteken med Topelius ord det som guldrullar är för den girige, en frestelse till avund. Att endast behöva sträcka ut sin hand för att råda över all världens visdom. När man läser Klinges bok om Topelius, Idyll och hot, är det häpnadsväckande hur ofta tankarna går till Klinge själv. Inte bara professorn, som är mycket mån om sina studenters väl och ve, är lika. Den ständigt uppfostrande aspekten icke att förglömma. Utan också bådas historiesyn. Både Topelius och Klinge ogillar den så kallade händelsehistorien baserad på rena arkivalier och detaljfakta alla Rankes, wie es eigentlich gewesen. Utan omfattar en bred syn på historien där många komponenter spelade roll. Inte minst geografin, landskapet och ekonomin, folket, kulturen, sociala och politiska strömningar, allt bildar historiens helhet som skulle belysas, helst i större synteser. Det man kan utläsa av Klinges argument i Idyll och hot är att Topelius var ett slags analyst långt före de franska annales-historikerna framträdde, men vilkas historiefilosofiska grund lades redan av Jules Michelet och François Guizot från 1810-talet framåt. Michelet med sitt geografiska, sociala och kulturella historietänkande, Guizot med sitt stora verk Histoire de la civilisation en Europe. I Frankrike stod historia och geografi, sedermera kulturgeografi, mycket nära varandra från början. Både i Idyll och hot och i boken Muinaisoten med Merivallat, på svenska Östersjövälden, talar Matti själv i uppskattande ordalag om analysten Fernand Braudel. Matti har kallats de stora och överraskande linjernas man. Någonstans har jag själv sagt om honom: på en gång traditionalist och sabotör, en värnare av kulturarvet som älskar omvärderingar. I Östersjövälden ger han prov på förmågan att vända på perspektiven, att se saker från oväntade synvinklar, liksom förmågan att bygga synteser. Han drog ihop väldiga mängder fakta till helheter som kunde kännas halsbrytande, men som det samtidigt gällde att se som de var. Östersjövälden var, med Mattis egna ord lånade av Olaus Magnus, ett verk av växlande innehåll, späckat med mångahanda kunskap och belyst dels med utländska exempel, dels med avbildningar av inhemska ting. Jag för min del tycker boken är en av Mattis intressantaste, med ett enastående vidsynt, påhittigt och modigt perspektiv på historien. Här var ju inte alla historiker eniga. Boken väckte mycket debatt och kritiserades för allt för snabba slutsatser. Men spelade strängt taget någon roll huruvida Matti just här hade rätt eller fel? För som redan Topelius visste, det finns ingen objektiv sanning om det förflutna. Allt är återskapat. Resurrektion, återuppståndelse. Historien ska leva. För denna bok om Östersjöns forna kulturer hade Matti, vågar jag påstå, hämtat inspiration från Fernand Braudels stora verk om Medelhavet, La Méditerranée.
Även det publika och offentliga uppdraget uppfattar Topelius och Klinge lite på samma sätt. Vi har väl få historiker som lagt sig i det offentliga, också politiska, samtalet i lika hög grad som Matti Klinge. Matti drog sig inte för att provocera med sina historietolkningar. En mission hos honom var att bryta den nationellt patriotiska synen på Finlands nationella historia i förhållande till Ryssland och att analysera Finlands autonomi också ur rysk synvinkel. Det gör han redan i sitt tidiga verk Vihan veljeste valtion socialismin och senare i Keisarin Suomi. Detta fick många att beskylla honom för samma slags realpolitik och undfallenhet mot ryssen som Topelius hade vederfarits. En kulmination av denna inhemska historikerstrejt skedde under 90-talets sista år då Mårten Ringbom gett ut sin Nikolo och Nikolaj, ofärdsårens Finland i Machiavellis perspektiv, där han hårt gick åt Klinges historietolkningar. Vi var många som fann Ringboms teoretiska utgångspunkter mycket enkelspåriga och försoffade. Men detta borde vi ha aktat oss för att uttala offentligt eftersom det utlöste en veritabel storm, speciellt i finlandssvenska kulturkretsar, som gick helt överstyr. Jag var glad att jag fick ett slags sista ord i den debatten med en hel sida i Hufvudstadsbladet med titeln "Varför skriver vi historia?" Jo, för att jaga sanningen med olika, gärna överraskande perspektiv. För det lärde jag mig också av Matti. Om man någon gång är lite för yvig i sina påståenden så gäller det att snabbt skriva något helt annat som gjuter olja på vågorna. Och att inte vara rädd. Det var Matti aldrig. Tack för allt, Matti. Kära Markitta, mitt herrskap. Vårt första ägde rum 1982 i Helsingfors. Matti Klinge var redan då en bemärkt person i Sverige. Jag var utsänd av en vänstertidskrift för att prata med honom om hans mening att Finland aldrig var en svensk koloni och att 1809 var en klyvning, inte en befrielse. Eftersom jag hade fått höra att han var korrektheten själv hade jag köpt mig en ny bläser med blå rutmönster. Professor Klinge, som han då ännu var för mig, tog tag i ett kavajslag så här och sa: "I vardagslag bär jag också jacka, men i tjänsten alltid kostym." Det yttrandet ingav en säregen form av respekt, ska jag säga. Jag svarade något omtumlad att man i det militära fick lära sig vikten av rätt utrustning vid rätt plats och rätt tidpunkt. Vi konstaterade att vi båda var fänrikar i armén, den finska respektive den svenska. Det blev början till vårt brobyggande. Ett knappt år senare hade jag som producent hamnat på Sveriges Radio. Jag bad min kollega Bengt Lindroth, Helsingfors-korrespondent, och hjälpa mig med ett program om Klinge som akademiker och public intellectual. Bengt läste in sig på det finska materialet. Vi träffades alla tre på Nationalbiblioteket vid Senatstorget. Klinge sa till Bengt: "Er fader och jag är de enda nordiska historiker som har haft ett tjänsterum på ett universitetsbibliotek." Bengt svarade försynt att vi kan faktiskt inte nia varandra i Sveriges Radio. Så vi la genast bort titlarna med varann. Och så fick det bli. Det blev förstås flera intervjuer på papper och i etern. Jag minns särskilt en om den antisvenske Runeberg i magasinet Populär historia. Den blev starkt
omtvistad. Sånt var Matti van vid, van att utmana. Matti tycks ha skrivit ständigt och jämt när han inte gick på ambassadmottagningar och liknande. Men han var ingen stor vän av att redovisa teori, metod, statistik i sina framställningar. När huset står färdigt ska man ta bort byggnadsställningarna, sa han under ett samtal vi hade. Däremot var han förtjust i det visuella. Bilder berättar också något, exempelvis om rum och lokaler som för honom var minst lika viktiga som tid och processer för att närma sig det förflutna. Geografi hade stort förklaringsvärde, liksom konst och artefakter, skapelser av människohand. Han slutade ju också som bildkonstnär. Han reste mycket. När Matti fyllde 60 ville jag göra ett jubilarporträtt av honom i Svenska Dagbladet, eller Dagbladet rätt och slätt som Matti alltid sa. Jag har inte plockat fram den texten. Man bör som regel låta bli att läsa vad man själv har skrivit eftersom man i annat fall kan upptäcka den ena tokigheten efter den andra. Men en sak minns jag. Vi talade om böcker, om boken. Jag går alltid med en bok under armen, sa Matti. Det är min hyllning till litteraturen. Så vitt man vet gick han aldrig med någon padda under armen. Och jag tror inte heller att han hyllade den särskilt mycket. Några år senare gjorde vi ett besök på Rönnells antikvariat i Stockholm. Gå du dit, sa Matti och pekade på den anglosaxiska avdelningen. Han drogs till det franska och tyska. Av någon anledning hade jag just snappat upp en pornografisk bok från svenskt 1700-tal. Ämbetsmannen Gustav Hallenstiernas Mina kärleksäventyr. Matti blev upphetsad. Se här, sa han och pekade på några marginalanteckningar. Den här har Magnus ägt. Magnus von Platen, litteraturhistoriker och finlandsvän. De satt båda med i den bilaterala expertkommittén för översättning av finskspråkig facklitteratur till svenska, numera nedlagd. Min chef på Svenska Dagbladet, Mats Svegfors, som sedermera tvingades bort från tidningen och ersattes av en finsk import och blev landshövding i Västerås, tyckte om att anordna tematiska seminarier för anställda och frilansande medarbetare. Det handlade om kompetensuppbyggnad. 1977 var temat om behovet, frånvaron och nyttan av eliter. Min kollega Peter Luttersson och jag höll i seminarierna och ansåg Matti självklar på inbjudningslistan. Han accepterade. Det blev några dagar på en herrgård i Sörmland, Duveholm. Före första middagen skulle tidningens musikkritiker Erik Wallrup och jag framföra Schuberts sonatin för violin och piano. Matti grep då ordet och improviserade en utläggning om europeiska salongskulturer. Det var ingen programpunkt. Matti blev programpunkten. Detta fick mig strax därpå att gå vidare i det ämnet. Jag skrev ett par essäer om Malla Silverstolpe och hennes salong med närvaro av romantikens koryféer i Uppsala från 1819 och några decennier framåt. Geijer, Atterbom, Almqvist, tonsättaren Lindblad. Under halvfamiljära former av det här slaget kunde man få uppslag av Matti. Här vill jag göra en liten utvikning. Mallas fader hette Robert Montgomery. Han var född 1837 och tillbringade sin uppväxt i Fiskars, där familjen var huvudägare. Efter några äventyr nere på kontinenten, på 50-talet pågick det stora europeiska sjuårskriget, så återvände han
till riket och hamnade så småningom i Finland igen som chef för Nylands och Tavastehus dragoner. Det var där i Raseborg som Malla föddes. Men bara 3 månader gammal flyttade pappa Malla över till landets västra riksdel. Han höll kontakten då på något olyckligt sätt med Finland. Involverade sig i Anjala-upproret, avsattes från sin officersbeställning, förlorade storkorset av svärdsorden och dömdes till döden av den svenske kungen. Så benådades han och skickades i ofrivillig landsflykt till den nya svenska kolonin Sankt Barthélemy i Karibien. Ja, så där kan det också gå. Tillbaka till Matti, slut på utvikningen. Det drastiska var honom ju inte alls främmande. Bland annat såg han 1812 års politik, avtalet mellan kejsar Alexander och kronprins Karl Johan i Åbo, som en tidig VSB-pakt. Sveaborg betecknar han i en bok från 2009 inte som ett svenskt försvarsverk utan som befästning för anfall mot Ryssland. I sitt bidrag till Bonniers världshistoria gjorde han anmärkningen att ryska staten under 1800-talet var mindre benägen att avrätta förbrytare än västeuropeiska, mera liberala stater, och att ryska emigranter överdrev förtrycket i sitt fosterland. Var han därför en urbotare och sofil, som han blev anklagad för? Nej, knappast. I ett informellt anförande i början av millenniet, det var hemma hos Kari Tarkiainen, riksarkivarien, talade han om andra världskriget som Tyskland tyvärr förlorade. Jag frågade honom efteråt om han verkligen stod för det. Han svarade: blev det en fördel för Finland med en rysk seger? Visst gillade Matti att provocera. Provocera är emellertid inte samma sak som att vilseleda. Det är att överraska, förbereda människor på något oväntat, kanske bittert. Vår vän Klinge skulle nog inte ha protesterat om man utnämnt honom till snällmanianen i sin tid, i vår tid. Till mig sa han att J.V. Snellman var 1800-talets största publicist i Finland. Snellman försökte sig först på en karriär som tidningsman i Sverige efter att ha sparkats från Helsingfors universitet på ideologisk grund. Jag avslutar med några rader ur ett reportage från ett riksdagsöppnande i rikssalen på Stockholms slott den 14 januari 1840. Så här skriver Snellman i sitt litteraturblad. Sedan de ofrälsestånden anlänt och åskådarna intagit sina platser bidar allt i stilla väntan tills en avlägsen musik förkunnar konungens ankomst och hela församlingen reser sig. Från en sidodörr i fonden intåga nu musikanterna och en vakt med svärd och hellebarder klädd i 16 seklets militärdräkt med blå botten och gula slitser, runda befjädrade hattar. Efter den följer hovuppvaktning, rikets herrar i serafimerdräkt av vitt siden med hermelinsmantlar, kronprinsen i förstlig krona, konungen omgiven av sina drabanter i älghudsskyller och blanka kaskar, slutligen ridderskapet och adeln. Då alla tagit sin plats uppstod riksmarskalken, excellensen Brahe, och stötte 3 gånger sin stav mot golvet så att vägg och tak gåvo genljud. Ännu hade detta icke tystnat, då ett väldigt stycke av den gamla takfrisen med ett dån nedstörtade mitt ibland de andliga fäderna.
Lyckligtvis mötte detta ingen annan följd än förskräckelse, några skråmor och ett tätt puderstopp på de prästliga talarna. Detta bör nog tolkas allegoriskt. Stabilare än så var inte det bernadotteska stadsbygget enligt hegelianen Snellman. Jag gissar att Matti läste, myste och njöt av detta. Tack för ordet. Hyvät professori Matti Klingen ystävät ja läheiset. Bästa Matti Klinges vänner. Vuoden 90 tienoilla olin paljon tekemisissä professori Klingen kanssa. Olin tuolloin filosofisen tiedekunnan promotion gradisti. Erään kerran hänen työhuoneessaan yliopiston kirjastossa erehdyin sinuttelemaan häntä. Aika pysähtyi hetkessä, professori nousi seisomaan, oikein säikähdin. Hän sanoi, että olemmehan tunteneet jo niin kauan, että voimme sinutella. Hän ojensi kätensä ja sanoi, Matti. Koskaan en ole omaa nimeäni sanonut niin juhlallisesti kuin silloin. Många har begått samma misstag som jag och du, professor Klinge. Denna förseelse inträffade år 1990 när jag var gradist vid filosofiska fakultetens promotion. Vi skakade hand och fortsatte att vara bekanta i år. Sellainen Klinge oli. Tarkka huomaamaan epäkohdista, huomauttamaan epäkohdista, mutta ystävällinen ja avulias. Niin kuin eräs hänen läheisensä ilmaisi, kiltti. Kiltti ja hyvän tahtoinen. Haastattelin tätä tilaisuutta varten useita Klingen tuntevia toimittajia, päätoimittajia ja mediavaikuttajia. Häntä vähän pelättiin, pidettiin ehkä vähän arroganttina, mutta samalla häntä kuvattiin mediamyönteiseksi ja hyvän tahtoiseksi. Kyselykierros vahvisti käsitystäni, että professoria, kirjailijaa ja taiteilija Klingeä on mahdoton pukea yhteen pukuun. En siis yritäkään muodostaa kaiken selittävää kuvaa hänen mediasuhteistaan, vaan pieniä palasia, kuriositeetteja ja sattumuksia. Jag intervjuade inför detta flera mediapersonligheter som kände Klinge. Han var lite fruktad och möjligen betraktad som arrogant. Samtidigt beskrevs han som vänlig, inställd till medier och hjälpsam. Hän suostui mielellään haastatteluihin ja julkisuuteen, kunhan ne jotenkin koskettivat hänen työtään, historian ja kulttuurin tuntemusta. Kerran hän suostui vahingossa ohjelmaan tietämättä ensin, mistä on kysymys. Aikoinaan tunnetussa TV-sarjassa piti nimittäin olla saunassa. Kunnes hänen vaimonsa, Margetta Klinge, kertoi hänelle, millaisesta ohjelmasta oli kyse, hän hetimmiten perui suostumuksensa. Niin kuin tiedämme, hän oli tarkka paitsi omasta pukeutumisestaan myös muiden. Hän saattoi huomauttaa konsertissa tietyn värisistä kengistä, joita ei saisi pitää määrätyn kelloajan jälkeen. Erään kerran TV-toimittaja tuli haastattelemaan häntä shortseissa ja teepaidassa kesäisenä päivänä Helsingin Senaatintorilla. Klinge tolkaisi toimittajalle, että milloin hän itse toimittaja saapuu. Väitti luuleensa toimittajaa tekniseksi henkilökunnaksi käyttäen juuri tuota sanamuotoilua, mutta antoi haastattelun ja näin oli suureksi avuksi. Eräänä vuonna 90-luvulla Yle teki radio-ohjelman tuolloin kuolleesta säveltäjä John Catesta. Klinge suostui haastatteltavaksi. Myöhemmin ohjelmatoimittaja tohtori Minna Klingren kertoi minulle, että Klinge oli puhunut erittäin taidokkaasti, mutta kesken nauhoituksen hän oli kysynyt toimittajalta, anteeksi, voitteko kertoa, kuka tämä John Cates oli? Toimittaja Jorma Melleri arvioi muutama vuosi sitten Klingen muistelmia
terätön veitsi ilman kahvaa. Hän siteraa Klingeä näin. Olen ruvennut tarkkailemaan television uutisten lukijoiden ja ulkomaan kirjeenvaihtajien pääliikkeitä. Naiset näyttävät puhuvan pääliikkeillään selvästi enemmän kuin miehet. Ja Meller jatkaa. Klingen vanhoja aiheita ovat anglosaksisen maailman, Yhdysvaltojen ja toimittajan arvostelu. Toimittajien tarkkailun hän on vienyt aivan uudelle tasolle. Olkaa tarkkoina, uutisankkurit Matti Rönkä, Pia Pasanen ja kumppanit. Matti Klinge pitää teitä silmällä. Matti Klinge on ilmiö. Hänen kirjojaan on ilo lukea ilman Klingeä yhden miehen juhlakulkuetta. Elämä olisi paljon tylsempää kirjoittaa Jorma Melleri. Journalisten Jorma Melleri recenserade för några år sedan Klinges memoarer Terätön veitsi ilman kahvaa. Klinges gamla teman är kritik mot anglosaxiska världen, Förenta staterna och journalister. Jorma Melleri skriver, nyhetsankarna Matti Rönkä, Pia Pasanen och kollegor var uppmärksamma. Klinge håller att öka på er. Vuosikymmenten aikana Klingen lähipiirissä aloittaneet toimittajat, niin kuin minäkin, saivat häneltä osin tiedostamattaan samansuuntaisen kerronnan kielen. Näin uskallan väittää. Vaikka uutismaailma on usein rumaa ja raakaa, pitää uutisten ikkunoista avata näkymiä myös kulttuuriin. Uutiskielessä pitää kuulua sivistys, tieto ja ymmärrys maailmasta. Jag tror att Klinge har haft inflytande på nyhetsrapporteringen genom de journalister som varit hans nära omgivning. Även om nyhetsvärlden ofta är hemskt och obehagligt måste nyhetsspråket innehålla bildning, kunskap och förståelse för världen. Tack till professor Klinge för detta. Hatunnosto, professori Klinge. Tai niin kuin olen jo juhlallisesti lyönyt kättä, uskallan päättää sanomalla Matti. Arvoisat kuulijat, muistelmateoksensa avausniteen ensimmäisillä sivuilla Matti Klinge kirjoittaa. Muistelmien ja elämäkertojen lukijana olen aina ajatellut, että on parempi tehdä syntiä liiassa kuin niukassa. Melius est peccare in excessu quam in defectu. Sillä lukija voi hypätä yli sen, mikä ei juuri häntä huvita. Sen sijaan lukija ei voi tehdä mitään, jos hän joutuu ihmettelemään tekijän vaikenemista kiinnostavista asioista ja yhteyksistä. Tunnuslauseensa Klinge toteutti linjakkaasti. 6-osaiseksi kasvaneeseen muistelmasarjaan karttui sivuja 2352, kutakuinkin sama määrä, joka yliopistohistoriassa oli. Chateaubriandkin tyytyi 1300 sivuun. Minulla oli kunnia olla tämän ainutlaatuisen teossarjan kustantaja. Miten yhteistyöhön päädyttiin ja millaiset olivat Matti Klingen kustantajasuhteet? Julkisen uransa alusta lähtien Klingeä kiinnostivat kustantamisen kysymykset ja muistelmissa hän kertoo myös harkinneensa uraa kustantajana, epäilemättä mentorinsa Nenno Suolahden esimerkin inspiroimana. Kirjailijauransa Klinge aloitti VSO:n tekijänä. 4-osainen ylioppilaskunnan historia ilmestyi rivakan ja suurpiirteisen pääjohtaja Yrjö A. Jäntin päätöksellä ja komeasti. Kirja sai tekijän suureksi iloksi hienon ulkoasun. Historioitsijapiireissä nuori Klinge oli jo tunnettu ansiokkaan väitöskirjansa takia, ja hänen poleemiset artikkelinsa olivat kiinnittäneet ammattilaisten huomion. Nousu koko kirjallisen kentän tietoisuuteen tapahtui 1972, kun hän julkaisi teoksensa Vihan veljistä valtiososialismiin. Sen suppeat tieteelliset esseet olivat jotain ihan uutta humanistisen kirjoittamisen kentässä. Tieteellisesti painokkaita, poleemisesti kärkeviä ja rohkean näkemyksellisiä. Ne huomattiin. Helsingin Sanomissa Pekka Tarkka arvioi kirjan yhteisarvostelussa Urho Kekkosen Demokratia ja perusoikeudet -teoksen kanssa. Arvio julkaistiin itsenäisyyspäivänä ja sillä on laajuutta 14 000 merkkiä. Kekkonen sai enemmän tilaa kuin Klinge, mutta teosten käsittely yhdessä oli väkevä ja näkyvä viesti. Vihan veljet ilmestyi VSO:n modernissa taskutietosarjassa.
Taskutietokirja oli myös toinen Klingen 70-luvun teos Bernadotten ja Leninin välissä. Näillä kirjoilla ylioppilaskunnan historian kivijalan varassa Klingestä tuli tunnettu kirjailija. Hän kirjoittaa: olin osin tietoisestikin sekä vaarantanut että lujittanut asemaani vihan veljistä kirjallani. Sen julkisuudessa saama huomio oli osaltaan varmistanut sen, ettei minua olisi voinut hirttää hiljaisuudessa. Kustantajasuhteiden kannalta on merkille pantavaa, että Bernadotte ja Leninin välissä teoksen julkistamistilaisuudessa Klinge kimmastui pääjohtaja Hannu Tarmion leukailusta. Klinge kirjoittaa: kirjani julkistettiin yhtä aikaa Anto Leikolan tutkielman Iteen kätilösammakon arvoitus kanssa Snellmanin päivänä 1975. Olimme saaneet VSO:n kutsumaan pitkän listamme mukaisesti ehkä 100 vierasta. Kaikki potentiaaliset ostajat otti pääjohtaja Tarmio aika ikävästi vitsaillakseen ja tekijöitä irvaillakseen. Tätä lohkaisua Klinge ei unohtanut. Hän kertoi tapauksesta mielellään myöhemmin. 1977 Klingestä tuli Otavan kirjallisen neuvottelukunnan jäsen. Hän oli Otavalle toimittanut Mannerheim-kuvailemakerran, avustanut Otavan suurta ensyklopediaa, mutta laski itsensä vielä VSO-kirjailijaksi. Otava halusi hänet nyt uuden yhteispohjoismaisen maailmanhistoriasarjan toimituskunnan jäseneksi ja kirjoittajaksi. Samaan aikaan Klinge nousi myös Helanderin säätiön hallitukseen, jossa, kuten Otavan kirjallisessa neuvottelukunnassakin, keskeinen hahmo oli Otavan toimitusjohtaja Heikki A. Reempää. Samaan aikaan monet Klingen aloitteet jäivät Boulevardilla vaille vastakaikua. Klingeä kiukutti tavattomasti myös se, että Hannu Tarmio ei suhtautunut VSO:n 100-vuotisjuhliin 1978 asian vaatimalla arvokkuudella. Välini VSO:ihin olivat kylmenevällä kannalla, kirjoittaa Klinge. Lähetin kirjeenkin VSO:lle ja tein sitten erityisen visiitin kysyäkseni, surettaisiko suhteiden ohentuminen yhtiötä, saamatta selvää vastausta. Otavassa oli kuitenkin siihen aikaan huutomerkki selvästi sekä ystävällisempi että intellektuaalisempi ilmapiiri. Näin siis Klinge siirtyi Otavan kirjailijaksi. Produktiivinen tekijä pyrki kaikin puolin vaikuttamaan yhtiön asioihin kirjallisen neuvottelukunnan jäsenenä ja oli epäilemättä vaikutusvaltainen Otavan puolestapuhuja akateemisessa maailmassa ja laajemminkin. Otavan tuore kustannusjohtaja Leena Tarkka, sittemmin Majander Reempää, kirjasi päiväkirjaansa elokuussa 1988. Professori M. Klinge flaneerasi käytävällä ja vietimme juonitteluhetken. Ajoi ensin omaa asiaansa, kirjansa Ruotsiin myytäväksi. Sitten puhui Kulttuurirahaston kirjasarjasta ja haukkui monia historiantutkijoita. Hetken suunnittelimme jo 100-vuotisjuhlia. Se, ettei VSO viettänyt omiaan, oli minulle viimeinen pisara Tarmiota. Klinge, kannustava ja ystävällinen, tulee olemaan rasittava ja hyödyllinen. Minusta tuli Klingen kustantaja, kun hänen pitkä yhteistyönsä Otavan kanssa katkesi 2009. Otava lakkautti kirjallisen neuvottelukuntansa eikä enää halunnut jatkaa Klingen päiväkirjasarjan julkaisemista. Minua Klingen yhteydenotto ilahdutti ja ilman muuta halusimme julkaista mainioksi kirjasyksyn instituutioksi nousseen päiväkirjasarjan julkaisemista. Pian virisi keskustelu myös muistelmista. Tiesin, että niiden suunnittelu ja jopa konkreettinen kirjoittaminen oli alkanut jo 1990-luvulla. Ellei sitten jo aivan nuorena. Dokumentaatio, keräily, muistiinpanot ja päiväkirjat kuuluivat Klingen päivärutiineihin jo teinivuosista. Nyt hän oli valmis tositoimiin. Suunnitelma oli selvä. Teoksesta oli tuleva 3 vankkaa, runsaasti kuvitettua osaa sisältävä kokonaisuus. Sarjan avasi kadonnutta aikaa löytämässä osa, jonka alussa on painava ja kiinnostava essee muistelmien tarkoituksesta ja merkityksestä. Rakentaa nähdylle ja koetulle mieli ja tulkinta. Henkilökohtaisessa vaikuttavassa selonteossa Klinge kertoo persoonastaan ja taustastaan kirjoittamisensa pyrkimyksistä. Ankkuroitumisensa nimenomaan kaunokirjalliseen traditioon Klinge ilmoittaa jo avausosan nimessä. Proust ja Tolstoi ovat hänen suuria esikuviaan. Näen itseni paitsi sukuperimän, kodin, kasvatuksen, koulun ja miljöön, myös hyvin suuressa määrin, kenties ratkaisevasti lukukokemusten hahmottamana olentona.
Kaunokirjallisuuden merkitystä alleviivaavat myös osien mottolauseet, jotka Klinge poimi muun muassa Montaigneilta, Thomas Mannilta, Lawrence Sterniltä ja Vergiliukselta. Olipa yksi John F. Kennedyltäkin. Forgive your enemies, but never forget their names. Hyvät kuulijat, puhe oli siis Matti Klingen muistelmien johdannosta ja sen vahvasta painokkuudesta ja muistelmien kirjoittamisen ankkuroitumisesta nimenomaan kaunokirjalliseen traditioon. Mutta kaunokirjallisuutta Klinge kieltää kirjoittamansa. Sitaatti. Syyllisyyden ja riittämättömyyden tuntojen kuvailu ei nouse seuraavissa luvuissa keskeiseen asemaan, eihän tarkoituksena ole kirjoittaa romaania. Mutta kyllä omaan menneisyytensä paneutuminen muistelmien merkeissä on myös jotenkin ahdistavaa. Näinkö se meni, näinkö käytin elämäni. Sarja on ainutlaatuinen detaljeissaan ja syvätarkkuudessaan. Yksityisen kokemuksen rinnalla kulkee kaiken aikaa rikas historiallinen konteksti. Laajat näköalat vuorottelevat mehevien konkreettisten detaljien kanssa. Painokkaasta kylmän sodan vuosien kulttuuri-ilmapiirin kuvauksesta kirjoittajat zoomaa eräretkellä tavattuun Illodiin suuvettä siemailevaan enontekiöläisisäntään. Suomettumistermin terävästä analyysistä fokus siirtyy yksityisasioihin. Mitä tarjottiinkaan pariskunta Klingen kotikutsuilla syksyllä 1977? Rostbiffiä Seekiltä maksoi 200 markkaa. Valkosipuliperunoita, tomaattisalaattia ja patonkia, ruokajuomana Sidi Brahim punaviiniä. Toisen osan ilmestyttyä alkoivat keskustelumme sarjan kokonaislaajuudesta. 2 ensimmäisen niteen 999 sivun lopussa sankarimme on 36-vuotias. Näytti siltä, että teoksesta oli kasvamassa jonkun verran aiottua laajempi. Matti Klingen kiinnostus editointiehdotuksiin oli rajallinen. Kustantajan toimitustyötä hankaloitti myös tekijän suvereeni tapa kuljettaa kirjoitusprosessia monella suunnalla samanaikaisesti. Luettavakseni saamani käsikirjoitusversio saattoikin jo viikkoa myöhemmin olla perusteellisesti muokattu. Luojan kiitos, kirjailijan monivuotinen editori Marketta Klinge piti lankoja käsissään taitavasti ja tehokkaasti. Muistelmien ainutkertainen kuvitus on lukijan ilo, mutta kasvatti tietysti osaltaan sarjan laajuuden monumentaaliseksi. Taisi olla niin, että muistelmien ja päiväkirjojen kirjoittajana Matti Klinge innoitti Walter Kilven ajatus. Hän kirjoitti tuleville suomalaisille lukijapolville. Ja toisaalta yksi sinnikkäistä karsimisehdotuksistani kohdistui laajaan ja mielestäni uuvuttavan yksityiskohtaiseen selvitykseen akateemisista virantäyttöprosesseista kaikkine kiemuroineen. Hävisin. Melium peccare. Kun asianomaisten muistelmien osa ilmestyi, emeritusprofessori Markku Kuisma kiitteli sitä erityisen kiinnostavasta kuvauksesta akateemisista virantäyttöprosesseista, joista ei koskaan ole kirjoitettu mitään. Kustantaja toimii ajallisessa ajassa, taloudellisten realiteettien paineessa ja yleisön edusmiehenä. Tehtäväni oli koettaa pitää teossarja kutakuinkin sovituissa puitteissa, mutta siinä tehtävässä epäonnistuin. Ei tullut takkia, tuli liivipuku 2 housuilla. Tuossahan on fläkki. Klinge ei varmasti sanonut minulle noin, mutta tunsin, että hänen valpas katseensa oli tavoittanut tahran housuillani. Olin tullut hänen vastaanotolleen esittäytymään ja sitä varten pukeutunut parhaimpiini. Meitä historian fukseja oli etukäteen varoiteltu eri professorien erikoispiirteistä ja Klingen kohdalla se tarkoitti pukeutumista. Pian tutustuin muutamiin norsseihin, jotka kovasti ihailivat Klingeä. He valaisivat minua, että tuollainen hienoisesti ylilyövä keikarimaisuus oli tärkeää, hauskaa ja suositeltavaa. Se kuului helsinkiläiselle herrasmiehelle ja sitä kutsuttiin spräädälyksi. Uskaltauduin Klingen luennolle. Hän oli jo vauhdissa, kumarsi kevyesti myöhässä tulleelle, mutta ei keskeyttänyt kävelyään, puhettaan eikä vapaasti liikkuvaa ajatustaan. Luennon aiheena oli historiografia, mutta koska sattui olemaan myös Aleksis Kivenpäivä, hän viritti keskustelun suurmieskulteista ja viittoili meitä tarkastelemaan ikkunasta Senaatin toria, tulkiten samalla sen symbolista ja seremoniallista sanomaa. Pukeutuminen kuului etiketin ja seurustelukulttuurin hallintaan.
Tässä suhteessa Klinge neuvoi ja ohjeisti ympäristöön uupumatta. Improvisointi oli sallittua ja sopivaa, kunhan se tapahtui raamien puitteissa. Erityistä tarkkuutta edellytettiin promootiojuhlallisuuksissa. Muistan, miten vuoden 2000 promootioillallisilla eräs maisteri, musiikkitieteilijä, erehtyi riisumaan frakin takkinsa pöydässä, jossa myös Klinge istui. Professori oli uppoutunut keskustelun pyörteeseen daaminsa kanssa eikä heti havainnut onnettomuutta. Hän reagoi sitä nopeammin. Maisteri te, mitä te luulette tekevänne? Minulla on niin kovin kuuma, sopersi maisteri. Meillä kaikilla on kuuma. Mutta noin te ette voi tehdä. Takki heti paikalla yllä. Klinge näki oman elinaikansa taantumuskertomuksena, itse edustamiensa sivistysarvojen rappiokautena. Muistelmissaan hän kuvaili elämäntyötään vaikuttajayksilönä, tämän kehityksen vastustajana ja perinteiden välittäjänä. Hänen mukaansa murrokset ovat aina jännittäviä ja houkuttelevia tutkimuskohteita, mutta vanhan sitkeys saattaa olla vielä kiehtovampi ongelma. Klinge piti istualtaan puhumista sopimattomana ja korosti, että oli aina luennoinut ja esitelmöinyt seisaltaan. Muistorikas poikkeus tapahtui puolisoni väitöskaron kanssa, jonne kiirehtiessään hän oli lakerikengissä liukastunut ja loukannut päänsä. Siitä seurasi, että hän pökertyi kesken puheen. Mutta virkosi sitten, ja vanhan sitkeydellä vei puheen päätökseen lattian tasalta selällään maaten. Klinge kantoi näkyvästi ja kuuluvasti vanhaa sivistysperinnettä, joka meidän nuorten näkökulmasta kuului muinaiseen maailman aikaan. Hänen performanssinsa vakuutti meidät siitä, että mennyt maailma oli yhä edelleen keskuudessamme ja että mekin voisimme siepata siitä piirteitä ja välittää niitä edelleen. Tämä ei koskenut vain historian opiskelijoita, vaan koko sitä laajaa piiriä, jossa hän liikkui. Hänen omat ikätoverinsa todistivat teoksessa Matti Klinge ystävien silmin, että tämä nopea-älyinen ja hauskasti improvisoiva juhlapuhuja, tyylitietoinen herrasmies ja asioiden laajempien yhteyksien selittäjä rikastutti heidän elämäänsä jo kaukaisella 50-luvulla. Erityisen runsaan ja pitkäaikaisen ystävä- ja seuraajajoukon hän sai eteläsuomalaisessa osakunnassa, jossa hän toimi kuraattorina ja inspektorina ja faktisesti pelasti osakunnan ahdingosta 70-luvun lopulla. Matin ja Marketan koti oli vieraanvarainen ja avoinna opiskelijoille, osakuntalaisille ja ulkomaisille vieraille. Klinge oli kyltymätön seuramies, joka osallistui loppuun asti erilaisiin vastaanottoihin, avajaisiin ja diplomaatikutsuihin, joissa oli tarjolla rupattelevaa seurallisuutta. Hänen mukaansa juttujen kertojat ja juoruilijat olivat välttämättömiä tradition siirtäjiä, joita ilman yhteiskunta ei voinut toimia. Yliopistolla Klingeä ympäröivät useat kulttuurihistoriaan erikoistuvat naisdoktorandit, mutta hän viihtyi myös herraseuroissa, kuten Jeesus Syyrakin ritarikunnassa, tuossa Viinin ja taiteen veljespiirissä, jonka Ville Wahlgren aikoinaan perusti vastavetona piristämään kieltolain ankeutta. Ja kun toiset 60-luvun lopulla hurahtivat hippiaatteeseen ja radikaaliin tasa-arvoon, Klinge loi lokkiveljeskunnan, keisariajan rankijärjestelmälle perustuvan hierarkkisen seurustelulla ja sukkelalle hauskanpidolle pyhitetyn osakunnan seniorien salaseuran. Tässä rinnakkaistodellisuudessa voitiin ystäväpiirin kesken laskea leikkiä myös niistä rooleista, joita itse kullakin oli julkisessa elämässä. Klinge oli tämän ryhmän itse oikeutettu keskipiste, Hernesaaren hidalgo, joka varasi itselleen Goethen tavoin salaneuvoksen tittelin. Erityisiä kulttuuriperinnön harrastuksia Klingelle olivat Helsinki ja Pariisi. Ne hän oli omaksunut mentori Nenno Suolahdelta ja niitä hän välitti edelleen nuoremmille polville. Ranskalaista kulttuuria imeytettiin lukuisilla ulkomaisilla ekskursioilla ja hänen perustamassaan Marcel Proust-seurassa. Oma Ranska-harrastukseni rajoittui siihen, että sain kerran kunnian kiinnittää Klingelle irtoviikset, joiden myötä hänestä tuli roolihenkilö Marcel Proust. Tämä tapahtui seuranäytelmän yhteydessä, jonka valmistimme Laura Kolben syntymäpäiville vanhalla ylioppilastalolla. Helsinkiä Klinge esitteli jo nuorukaisesta turistioppaana, Helsinki-seuran sihteerinä, purkuvimman vastustajana ja sitten historian tutkijana. Kaupungin suurena juhlavuonna 2000 Klinge järjesti sarjan näyttelyitä ja ylioppilaiden vetämiä kävelykierroksia kaupungin keskeisille toreille
tai näyttämöille, niin kuin hän sanoi. Klingen merkityksillä ladatussa maailmassa kaikki alinomaa esiintyivät ja edustivat jotakin laajempaa yhteyttä. Kun Klinge toimi Helsingin nimistötoimikunnan puheenjohtajana, ei harmaita ja huomaamattomia maatiaisnimiä päässyt hänen seulansa läpi. Katukylteistäkin tuli historiallisia opashahmoja, jopa siinä määrin, että se alkoi jakaa mielipiteitä. Niinpä Papukaija Zagulan polku meni läpi vasta äänestyksen jälkeen. Vuonna 1965 Klinge oli osakunnan kuraattorina hahmotellut eteläsuomalaisen linjan, jolle oli hänen mukaansa ominaista kiihkoton, tasapuolinen pääkaupunkilaisuus kiivaita ääriliikkeitä vastaan. Kaupunki on alati liikkeessä, niinpä kaupunkilaisetkin Klingen mukaan ovat luonnostaan pluralisteja, jotka sietävät ristiriitaisia näkemyksiä, erilaisia arvoja ja vaihtoehtoisia selityksiä. Tämä tuli mieleeni nyt syyskesällä, kun osallistuin Kansallisteatterin kokeelliseen esitykseen nimeltä Valvojat. Meille yleisölle jaettiin Rautatien torilla kuulokkeet ja kehotettiin valppaina tarkkailemaan kaupunkia ja sen tapahtumia. Meidät johdateltiin kävelemään halki Kaisaniemen puiston, Linnunlaulun ja Töölönlahden rantojen. Esitys päättyi Eduskuntatalon edustalla, jossa meidän oli osallistuttava näytelmään kuuluvaan mielenosoitukseen. Käsiini työnnettiin kyltti, jossa luki "Vihan veljistä valtiososialismiin". Klingen 50 vuotta vanha teos, joka perkasi 100 vuotta sitten vallinnutta ohjelmallista muukalaisvihan lietsontaa. Se oli nyt käännetty iskulauseeksi luonnehtimaan nykyisten ääriliikkeiden toimintaa ja tavoitteita. Alistuin minulle annettuun rooliin, pitelin kylttiä, huusin joukon mukana ja tunsin, miten tämän rinnastuksen kautta Klinge tuntui oudolla ja osuvalla tavalla olevan läsnä meidän ajassamme, puhuvan meille ja puhuttelevan meitä. Kokemus jäi kuitenkin askarruttamaan minua, koska jokin siinä oli vinossa. Tuo kirjan titteli ei olisi mitenkään sopinut Klingen omaksi iskulauseeksi nykyisessä mielipidemyrskyssä. Mikä sitten olisi? Millaista kylttiä Klinge pitelisi meidän aikamme mielenosoituksessa? Ehdotan, että siinä lukisi eräs hänen lempi-ilmauksistaan. Tuo ilmaus kuuluu kohteliaaseen diplomaattiseen voitelupuhuntaan, jolla halutaan vaikuttaa keskustelukumppaniin, mutta se voidaan yhtä hyvin tulkita myös velvoittavaksi käskyksi. Se on yksinkertainen sana. Suvaitkaa. Arvoisa kansleri, Ers Excellenser, mutta erityisesti vielä Matti Klingen omaiset ja kaikki Matin ystävät. On suuri kunnia olla tänään täällä puhumassa ja ilo myös. Tarkoitus oli myös, että tyttäreni, nuori maisteri, joka keväällä valmistui korkeimmin arvosanoin valtiotieteellisestä tiedekunnasta, olisi tässä rinnallani soittanut saksofonia ja edustanut Matin vastauksia joihinkin kysymyksiin. Tämän oli tarkoitus olla performanssi, mutta nuori maisteri sai töitä ja on työssä. Uskon, että Matti olisi arvostanut myös sitä. Niinpä siis puhun yksin Matille lehtiössä, jonka kannessa lukee Marski. Puhun sinne joen toiselle puolen sinulle, Matti. Minullakin oli lupa sinutella sinua. Ja totuus, siitä on lähdettävä. Ja salongista. Sanningen är väl nästan ingenting värd i salongerna. Det finns sanningar, många slags saker som diskuteras i salongerna. Pariisi, Kuopio, relativismi. Se oli se, minkä opin sinulta. Se, että arvostit myös Kuopiota kaupunkina, vaikka Pariisi ja Pietari olivat sinun kaupunkejasi. Minä en koskaan hallinnut salonkien konstellaatioita, joita sinä tulkitsit loputtomasti, nousuja, laskuja, sitä kuka kenenkin vieressä istui, mitä se tarkoitti. Salonkien vuorovedet olivat minulle
vieraita. Minulle ei ollut totuuksia. Kasvoin ympäristössä, jossa oli vain yksi totuus. Ja olin aika totinen torvensoittaja, kun saavuin yliopistoon. Totuus oli veristä ja tulista. Min sanning var de förtrycktas sanning. Enkä osannut puhua siitä sinulle. Minulla ei ollut sanoja sille. Luulen, että ymmärsit siitä vähitellen jotain. Minusta tuli tutkimusapulainen yliopiston historiaprojektiin. Hyvät opettajani opettivat minulle historiaa ruotsin kielellä. Ja minut otettiin myös tähän projektiin työhön. Eräänä kesänä olin yliopiston hallintorakennuksessa yksin. Minulla ei ollut kesälomaa. Minä osasin ATK:ta, osasin kirjoittaa tietokoneella. Oli pitkä artikkeli yliopiston historiateokseen, jota kirjoitin siellä puhtaaksi yksin. Ylläni oli teepaita, jossa luki Hör och häpna, musica i revolutia. Ja kun istuin siinä hikisenä koneen äärellä, sisään tulee, arvaatteko kuka? Katsoo paitaani, lukee siitä musica i revolutia. Ei sano mitään. Minua hävettää ja nolottaa, koska en nyt mitenkään halunnut erityisesti propagoida edes yliopiston hallintorakennuksessa vallankumousta, musiikkia ehkä sitäkin enemmän. Hän sanoi, sinä sanoit Matti, tervetuloa teelle luoksemme tänään Ullanlinnaan. Tämä oli minusta suunnattoman jännittävää, en ollut koskaan käynyt sellaisessa kodissa. Menin Stockmannille, ostin uuden paidan ja laitoin sen teepaidan päälle. Siinä oli korkea pitsikaulus. Menin Ullanlinnaan. Sain teetä, hilloa, jäätelöä. Nyt siteeraan professoria. Teoksesta Kynän levottomuus. Meidän kotimme on paitsi oma museomme, kirjastomme ja varastomme, esineiden kertomus vaelluksestamme ja edellisistä sukupolvista ja paikka, jossa laitamme ruokaa ja syömme sitä, juomme teetä tai viiniä ja snapsia ja suolakurkkuja, kirsikkahilloa, jossa rakastamme, keskustelemme, väittelemme, tapaamme omaisia ja tuttavia ja kävijöitä. En ollut koskaan ollut sellaisessa kodissa. Olin tavattoman kiitollinen ja olen edelleen kiitollinen siitä, että olen saanut käydä siinä kodissa muutamia kertoja. Sinä halusit, Matti, että naiset ympärilläsi tutkisivat societetsdamer, välgörenhet ja muita soveliaita asioita, mutta naiset ympärilläsi ovat tutkineet hyvin monenlaisia asioita. Minulle kuitenkin tärkeämpää kuin distinktiot oli se yksi ja ainut totuus, jota minä kannoin ilman sanoja. Sinä sanot runossasi, kirjassa Tankens oro. Man kan inte skratta när man dansar, det är ju klart. Man ska också komma ihåg att le med slutna läppar när man poserar för en porträttmålare. Minen ska korrelera med händerna, vilka intar en viktig plats i tavlan för framtiden. Helst när det gäller män utan ringar. Också i dansen ger händerna viktiga signaler, oberoende av om damen bär handskar eller inte. Men Monsieur Clange, det blev för svårt för mig. Mä en osannut ollenkaan näitä distinktioita, eikä minulla ollut hansikkaitakaan. Sormus on äidiltäni. Kerran tulit, kun olin jo työssä Otavassa, tulit huoneeseeni, katsoit asuani ja sanoit, Sirpa, sinä et ole enää nuori tyttö. Olin 28. Minulla on aina vaatekriisi, kun tulen yliopistolle. Tulin tähän tilaisuuteen läpi hirveiden vaatekriisien.
vääränväriset sukkahousut, kengät ovat kiiltonahkakengät, sehän on väärin. Olisi pitänyt olla mustat sukat ja tässä Leningissäkin on väärän mittaiset hihat. Silti olen tässä ja luulen, että kelpaan, eikä sinun tarkoituksesi ollut koskaan latistaa ketään, vaan muistuttaa siitä, miten kunnioitetaan toisia ihmisiä ja sitä instituutiota, jossa asioidaan. Vieläkin, kun lähden yliopiston kirjastoon, ajattelen, entä jos Matti on siellä, onko minulla oikeat vaatteet? Minä tein sinulle, Matti, makroja Ullanlinnassa kodissanne. Kukaan ei enää edes tiedä, mitä ovat makrot. Ne ovat sellaisia pieniä komentoja, joilla saadaan kursiivia aikaan. Se oli sitä entistä aikaa. Sinä käytit paljon kursiivia, tarvitsit sitä usein, koska minä olin työssä sinulla. Sinä halusit, että minä teen sinulle makroja, ja minä tein. Minä istuin sellaisella kaislapunoksisella tuolilla tietokoneesi ääressä. Olit saanut uuden tietokoneen, et varmasti olisi sanonut sitä läppäriksi. En osannut kertoa, sinä olit ironinen, olit herkkä, niin uskon. Sanoit kerran säikkyväsi kovia ääniä, olet siinä aivan samanlainen kuin tyttäreni. Olit högkänslig, luulen, erityisherkkä. Ja kerran sanoit, että olet isoisä kaikille oppilaittesi lapsille. Minä läksin etäälle. Minulle sinä olit projektiopinta. Emme varmaan oikein tunteneet tarkoin toisiamme, mutta sitten tulit 2010 vuoden syksyllä, kun kirjani isoisästäni Vihan ja rakkauden liekit oli ilmestynyt, tulit pienen tytön kanssa vastaan Korkeavuoren kadulla kirjan sitomon edessä ja sanoit minulle, voi rakas ystävä. Sinä olit lukenut, millainen oli minun isoisäni elämä pimeällä 30-luvulla. Isoisät ja tytöt. Sitten Pietari, Leningrad, Puskin. Sinä sanoit, että on tärkeää oppia runoja ulkoa. Siksi minä sanon tämän nyt sinulle. Люблю тебя, Петра творения, люблю твой строгий стройный вид, невыдержавное течение, Pirigovoi J.O. Granit. Rakastan Pietaria, niin kuin sinäkin luulisin, rakastit. Puhuimme siitä sodankin läpi. Taas on sota. Kahteen jaetussa Pietarissa sinä olet keisarien puolella. Huomaatteko, osaan sanoa keisari. Hän ei koskaan sanonut tsaari. Chevalier-kaarti, Mannerheim, minun isoisäni punaisessa Leningradissa, Kadetskajalla, Vasilinsaarella, opiskelemassa punaupseeriksi. Sinun isäsi käymässä kouluaan loppuun vallankumouksen sulkemassa Pietarissa. Vainajat, luut. Toisella puolen isäsi, koululainen, sinä, professori. Sinä kuljet kohti horisonttia, kuljet pitkin keisarin prospektia, keisarin kylmässä unessa. Toisella puolella olen minä, punaisella kankaalla peitetyn palatsin edessä. Sillalla, Blokin Ahmatovan runoissa vaikenemisessa. Mutta sinä kerroit myös, että olet kerran tanssinut moskovalaisella kadulla rock'n'rollia, koska siellä kysyttiin, millaista on rock'n'roll, ja sinä näytit. Ehkä meillä on paikka, jossa me kohtaamme, koska sinä olet rock'n'roll-professori myös. Luen viimeiseksi Osip Manderstamin teoksesta Ajankohina, lyhyen pätkän siitä, missä arvelen meidän kohtaavan. Paikat, joihin pietarilaiset sopivat tapaamisensa, eivät ole kovinkaan vaihtelevia. Niitä pyhittää menneisyys, taivaan ja nevan merellinen vihreys. Ne voisi merkitä kaupungin karttaan pienillä risteillä,
painavataliaisten puistojen ja kartonkikatujen keskelle. Kenties ne vaihtuvatkin historian kuluessa, mutta lopun edellä, kun ajan lämpö kohosi 37 ja 3 ja elämä lähti väärästä hälytyksestä kuin jyrisevät palokunnan kärryt yöllä valkealle Nevskille, ne olivat helposti lueteltavissa. Ensinnäkin Insinööripuiston Empire-paviljonki, johon sivullista oikein hävetti kurkistaa, ettei vain olisi sotkeutunut toisten asioihin ja ettei ilman aikojaan olisi joutunut lurittamaan italialaista aariaa. Toiseksi yliopistoa, huom isolla yllä tässäkin teoksessa, yliopistoa vastapäätä sijaitsevat teeveläiset sfinksit. Kolmanneksi vähäinen holvikaari Galernajakadun päässä, liian pieni suojaamaan edes sateelta. Neljänneksi eräs kesäpuiston sivutie, jonka sijainnin minä olen unohtanut, mutta jonka kuka tahansa asiantuntija pystyy neuvomaan. Siinä kaikki. Vain hullut sopivat kohtaamisesta vaskiratsastajan tai Aleksanterin pylvään luona. Sanat kulkevat lävitseni ja musiikki kulkee lävitseni. Kuulen sanan sieltä tai tahdin sieltä ja täältä. En pyydä, en kaipaa, en tarvitse enempää. Riittää olla täällä tämä läsnäolon akti. On annettava anteeksi. On unohdettava. Älkää julistako. En kuuntele. Arvoisat kuulijat, hyvät Matti Klingen läheiset ja ystävät. Klingen kansalaisena toimimiselle oli olennaista aktiivisen osallistumisen ajatus, että kirjojen, arkistojen ja muistivihkosten maailmasta oli myös lähdettävä ulos, avattava ovet yhteiskuntaan, muiden ihmisten maailmaan. Att själv gå med och delta, debattera och demonstrera var Klinges metod. Något som den inbitne läraren med sitt eget exempel ofta visade. Vad var Matti Klinge? Det svenska namnet på seminariet syftar på Snellmans artikel om Portaan med en dylik fråga. Klinge i sin tur publicerade boken Mikä mies Portaan oli och målade där bilden av en tidig universitetsmänniska och möjligen delar av sig själv. Så vad var han? En lärare och provokatör, men också en iakttagare, realist och drömmare, beroende på situationen. Mångfacetterad och ibland svår att tyda. När är också en väsentlig fråga. Olemme tänään saaneet kuulla tärkeitä ja painavia puheenvuoroja professorista, vaikuttajasta, ystävästä ja ihmisestä nimeltä Matti Klinge. Olemme oppineet, uusia ajatuksia on saattanut herätä. Monissa kohdin kuultuihin muisteluksiin ja tilanteisiin on ollut helppo samaistua, mutta ehkä olemme olleet myös vastakkaista mieltä. Edwin Linkomiehen Mailla Talvion luonnehdinnan tavoin voisi Klingestä sanoa, että hän oli tantum sui similis. Keskustelu ja analyysi aikanaan kuuluisista ihmisistä jatkuu ja saa uusia kerrostumia ja osallistumisen muotoja. Yksi ensimmäisistä koskettavista epilogeista tapahtui filosofisen tiedekunnan 100. promootiossa kuluneena keväänä, kun ensimmäistä ja ehkä viimeistä kertaa tanssiaisten kunniakannossa symbolisesti kannettiin tyhjää tuolia. Poissaolollaankin voi vaikuttaa. Alussa ja pian nähtävässä valokuvakavalkaadissa Klinge on ikuistettu monen teistä kanssa, ja ylevien sanojen rinnalla korostuu juhlallinen arki.
Kuvissa kuvastuvat se hilpeä matkatoveri, jonka kanssa söimme ostereita yömyöhyään ja kokoonnuimme silti aamuvarhaisella. Saamme myös aavistuksen siitä, mikä mies Matti Klinge oli ennen kuin hänestä tuli kansakunnan tuntema historioitsija tai millaisena hänet saattoi tuntea julkisen roolinsa ulkopuolella. Runoista löytyy myös osallistuvan ihmisen iloon ja ironiaan heittäytyvä puoli, huumori. En ole ristisana-ihmisiä, mutta olkaa te toki. Minulla ei ole mitään sitä vastaan. Kiitämme lämpimästi seminaarin puhujia ja esiintyjiä arvokkaasta panoksestanne. Kiitämme teitä, kunnioitettu yleisö, että todella näin monilukuisesti halusitte osallistua ja tällä tavoin kunnioittaa professori Klingen muistoa. Ehkä juuri sen voisi hänen hengessään ajatella olevan olennaisinta, että juuri me olimme läsnä.